Moro. Vielä kerran tätä akkuasiaa. Ja niin multa tästä Optimasta ne kysyttiin, että miten se toimii näihin muihin verrattuna. Niin no, eiköhän me kokeilla. Mulla on tässä Optima 55. Ihan täysi iskussa oleva. Kokeillaan lähtee ruuvaamaan. Vetään taas sinne 11 asti. Niin. Semmoista vajaata 150, 140, noin 140 ampeeria lähti tosta. Sitten me kokeillaan sitten nämä. Saataisiin tämä vaan tänne jotenkin tosiaan kiinni nämä. Näin. Lähdetään ruuvaamaan. No 240 voisi sanoa. 240 ampeeria. Eikö tästä lähti 100 ampeeria enemmän tästä Winstoni 90 ampeeritunnin sarjasta. Sitten kokeillaan vielä tämä LTO. Ja täällä on pikkasen pakkasa täällä varastossa. Ei se nyt vaikuta. En usko, että se vaikuttaa näihin tuloksiin niin hirveästi lämpötila, mutta tämä näkee nyt kumminkin, että miten nämä toimii. Lähdetään ruuvaamaan tämäkin. Sieltä semmonen 460 ampeeria. Kyllä. Näistä lähti ihan tenhua pihalle ihan mukavastikin. Eikä siellä näkyy näitten erot. Eli ei tämmönen Optima huono oo, mutta tää painaa melkein tuplat tähän verrattuna. Elikkä niinku kun laittaa näitä Winstoneita, niin lähtee puolet painosta heti pois. Tai no ylikin. Ja sen nää LTOthan antaa ihan älyttömästi virtaa pihalle. Mutta näissä on vaan näiskin 40 amperituntia, eli ne on kohtuu pieniä. Kokohan näillä on aika lailla sama näillä kaikilla, että näissä ei niinku koossa ei näissä hirveästi ole eroa. Jos miettii, että pitäisi samaan tilaan saada tungettua, niin jos haluaa oikein paljon piikkivirtaa, niin ehdottomasti LTOta. Mutta sitten jos haluaa tuota amperituntimäärää oikein paljon, niin sitten Winstonit on kyllä ihan lyömättömiä siinä. Ja mulla ei ikinä ole loppunut virtakoja näillä kesken. Mä kokeilin niin tämmönen 1,90 amperitunni sarja, niin tässä riitti virta
yhtä kauan kuin kahdessa 75 optimassa. Et siinä on niin järkyttävä se ero. Ja tämä on kumminkin vain 90 amperituntia. Ja sitten noin ne optimat yhteensä 150 amperituntia. Ja tämä kumminkin pärjäs niille ihan tosta noin vaan. Et se on jännä homma se. No joo, mutta eiköhän tätä nyt riitä taas tältä erää. Morjens.